No niin. Tänäänhän oli taas, tai on, nätti päivä ja kerkes pitkästä aikaa vähän polulla. Mikäs sen mukavempaa. Ajattelin, että tänään voitais vähän tässä ajelulomassa höpötellä, että pyöristä muutenkin. Vaikka siitä, että mikä on mun mielestä yksi maastopyörän tärkeimmistä komponenteista. Se on semmonen osa, mikä tekee tästä ajamisesta pirun paljon helpompaa ja ennen kaikkea paljon mukavempaa. Siihen kun tottuu, niin sitä ei ehkä hirveästi tule ajateltu edes koko sen olemassaoloa, mutta sitten jos pääset kokeilemaan sellaista pyörää, missä sitä ei oo, niin sit se kyllä äkkiä muistat taas, minkä takia sun pyörässä semmonen on. Esimerkiksi tämmönen kohta, niin on aika paljon vaikeampi ilman sitä. Hirveä ero. Sen niinku tollasessa sen huomaa heti. Voidaan mennä vaikka ylöspäin tää samanen. Katsotaan. Kyllä se vaan jeesaa kummasta siinäkin. Tästä en olekaan ylös ikinä tullut. Täältä näköjään menee joku tällainen kiertoreitti. Mutta en minä totakaan kohtaa mielellään ajais ilman sitä. No, monihan varmaan jo arvaa, että miten minä tarkoitan. Ja ei. Ja en tarkoitan takaiskari. Vaan hissitolppaa. Niinkin yksinkertainen osa kuin hissitolppa. Sitä ei oikein osaa arvostaa ennen kuin siihen tottuu. Mutta sitten kun siihen tottuu, niin ei kyllä oikein osaa ajella ilman. Kun sen satulan saa alas, niin se pystyy liikkumaan paljon vapaammin tässä pyörän päällä. Ja sitten miettii, että minne se perse mahtuu. Tällaisissa teknisissä paikoissa se hyöty oikein korostuu. Ja mutkissakin sen kyllä huomaa, kun siellä saat sen painopisteen asetettua paljon paremmin. Mut ei tää niinku pelkästään alamäkipyöräilyä ja minne teknisempää maastopolkuajelua oo. Et kyllä se niinku helpottaa ja tekee ihan normaalin ajamisenkin paljon mukavemmaksi, kun saat tuolla alas, kun se pysähyt vaikka liikennevaloihin tai minne vaan, niin sieltä yltää niinku jalat maahan. On kivempi olla siinä ja pyörän selkään nouseminen on paljon helpompaa ja samoin tietysti pois nouseminen. Ja se on vähän semmoinen, kun siihen tottuu, niin sit sitä alkaa käyttää ihan koko ajan. Ja siitä on paljon hyötyä. Mie en nyt tässä tällä videolla jaksa mennä minne teknisiin yksityiskohtiin, mutta niitä on niin paljon erilaisia ja eri mittaisia ja sähköisiä ja hydraulisia. Tärkeämpää kuin että minkälainen on, niin tärkeämpää vaan, että semmoinen on. Mun mielestä. Ja että sitä oppii käyttää ja käyttää. Ja jos pitäisi jotenkin tiivistää tää homma, niin ei se niinku satulatolppa sinusta nopeampaa tai parempaa kuskia tee, mutta tekee tästä ajamisesta ehkä helpompaa ja varmempaa. Ja kyllä se varmaan sitä myöten vähän nopeampi ja parempikin saattaa tulla.
Olipa kapea paikka, osa sormi tuohon puuhun. Ei onneksi sattunut enempää. Lähdetäänkö tänne? Joo, pitää tosta vielä suunnistusbreikki ja vaihan samalla akun tohon kameraan, kun eihän me ollut edellisen kerran jälkeen jaksan tai muista ladata sitä. Joo, mutta tosissaan, jos sulla on pyörä, missä ei ole tuollaista hissitolppaa, niin voin kyllä sanoa, että se on kyllä huikea päivitys. Kannattaa kokeilla. Ja hissitolpat ei ole yleensä hyvätkään mitään, siis ihan älyttömän hintaisia. Ainoa on iso vaan, että monesti varsinkin tällaisen sähköpyörään, niin onhan siinä oma värkkäämisessä, kun asentaa semmosen, että monesti saattaa joutua tiputtaa moottorin pois jne, mutta ei se moottorin tiputtaminenkaan nyt ole kuin 2 minuutin homma, eli kannata jännittää. Niin, sittenhän meillä on ensi viikolla sellainen tilanne, että ollaan taas jännän äärellä. Bossi julkaisi, että tähän tulee 4.5. uusi päivitys tähän Gen 5. Kaiken näköistä pientä parannusta, avustusprosentti nousee. Oliko se nyt 600% ja maksimivääntö nousee 120 newtonia. Mielestäni 100 newtoniakin on jo niin paljon enemmän kuin tarvis. Kun maksimiteho on se 750 wattia ja siihen ei ole tuossa muutosta, niin no jokainen kuka näistä ymmärtää jotain ja osaa yhtään matematiikkaa, niin voi laskea, että ei se tämmöisessä polkua, jos mitä minä ajan, niin siitä on hyvin vähän iloa siitä väännöstä, kun ajan semmosille kadensseille, että se maksimitehoraja saavutetaan paljon ennen kuin sit vääntöä tarvitaan. Sitten kun on noita tommosia oikein pahoja paikkoja, missä vauhti on melkein 0 ja polkimillakaan ei ole vauhtia, niin yleensä niissä kohdissa liiasta väännöstä vaan haittaa. Sitten nousee se keula tai se pyörä sutaseen ja menee vihkoon koko homma sen takia. Mut katsotaan, kun miehin sen tossa asennella, niin täytyy käydä joku testi heittämässä ja voin siitäkin ehkä jonkun videon tehdä. Nythän tässä on mielenkiintoinen paikka. Joo, ei tästä ei kyllä nyt olisi tarvinnut olla ihan törkeästi enemmän vauhtia tässä päässyt. Vaikka minä en kyllä muista tällaista paikkaa ennen nähneen. Alaspäinhän tosta voi olla ihan hauska hyppy vetästä. Katsotaan vähän karttaa. Joo, tää vie nyt tonne. Joo. Toi vie tonne. Toihan on ihan hirveä pulunpätkä. Joo. No. Mennään täältä jonne. Mutta en mene tästä. Joo, ei ollut tästä videosta nyt tarkoitus tähän vetää koko lenkin kattavaa pakettia. Kukaan sellaisia jaksa katsoa. Ellei sit joskus, jos tulee jotain mielenkiintoisia reittejä ja polkuja, niin katsotaan, jos niistä tulee tehtyä sit vähän niinku sellainen reittivideo. Täällähän on muuten nämä värikuuluisat maastot. Täällähän on joskus tullut sitäkin harrastettu. Ei tää onneksi nyt ole ketään ampuneet. Mut ei siinä mitään. Hissitolppa for the win ja hyvää kevättä.